No niin, tervetuloa taas uuden videon pariin. Kello on 5:30 sunnuntaina. Ja nyt vasta pääsi tallille. Tosiaankin tässä on ollut Anopin synttäriin ja tänään on palvun sunnuntai, niin oltu vähän virpomassa lapsien kanssa. Niin eipä kerennyt, mutta takaisin sorvi ääreen. Tänään nyt ruvetaan laittamaan tuo Wintersia tuohon paikalle. Tai kelkkaa autoit. Leikkuu hommilla aloitellaan. Mutta pikemmittä puheitta, niin mennään duunaamaan. Eli ensimmäisenä ruvetaan pulttailemaan tätä Wintersia paikalle. Tosiaankin tossa on noin kelkan kiinnikkeet löytyy takalta tosta noin. Ja uutuutena on tossa tommonen pahka tossa. Että toi Wintersi mahtuu olemaan. Niin se tekee sen, että avaattirallakkaa tosta kohtaa saa painattua noin, niin leikaten tästä näin tän palkin poikki, että se mahtuu olemaan tonne noin. Tossa on noin vesiputki lähtee nyt pois, otetaan toi vesipumppu tosta mäkeen samalla, niin saadaan tarkastettua se sitten siinä samalla. Mut näpsä kops ja vesiletkut tiputtaa irti. No semmoista pikku pellinkälpylet. Nipparit näkee vielä tosta noin. Ehkä sit voisi ottaa tuon isommankin lämpöpellin tuosta hemmettiin samalla. No mennään ihan hyvin nuo pellit ollut tossa. Ei oo päässyt lämpökuormaan siirtymään tänne. Tää on ihan tämmönen perus. Ihan samaa mitä löytyy autoistakin. Tai autoistahan nuokin on kyllä. Joo, otetaan tosta vesipumppu mäkehen ja putki poikkeen. Ja näin, siellä on nyt vesiletku otettu tosta vesipumpun tulopuolelle ja vesipumppu on irti. Sehän on ollut aika vähän kiinni, se on yhdellä pultilla kiinni ja sitten nippu sitellä tuolla noin, mutta hyvin se on pysynyt matkassa. Tässä nyt tuli otettu tämä vesiletku pois, niin täällähän on brown cacao. Täällä on tämmöstä ruskeata mönjää ihan koko vesiputkeen sisällä. Tämmöstä oikein tuntuisi vähän niinku öljyltä. Ei yhtään yllätä. Mutta se kertoo sen, että syylarissa on tätä mönjää ja koko järjestelmässä. Niin saa pestä oikein kunnolla sitten tuo syylari. Sitruunahapolla mä ajattelin se pestä sitten. Täällä on meinaa hytyyssäkin on mönjää. Ihan tommoista niinku murkulaa. Se on sen takia vähän punertavaa, koska mulla oli vatervetterit mulla oli siellä sisällä ja sitten tietenkin rautaa ja on jopa kupariputkeakin tuolla. Kupariputket esimerkiksi menee tosta auton sisältä. Liitäntä on tossa, ja se menee suojattuna tuohon auton sisällä tonne konehuoneeseen. Niin nyt samalla kun päivittelee, niin mietin, että jos vetäisi nyt tuo auto alta. Siellä viime vuoden Pesämäen Pro 2 kisassa niin kerättiin tietoa, että kuinka monella menee vesiputket sisällä, niin varmaan on joku sääntömuutos ehkä joskus tulossa, että ei saisi mennä tuo hytin puolella. Mutta otetaanpas tuosta nyt tuo vesipumppu nyt, niin mä unohdin, mä olin liimannut tuon putkinkin kiinni tuohon noin. Kremmari on irti, mutta se on kovin kiinni sinne. On kovin jäänyt jusinut kiinni. Mä itse tykkään näitä tämmösiä vähän. No, tässä on nyt tämmönen hyvä klemmari, mutta kun tuo
toinen putki, mikä lähtee tosta, niin se on semmonen hytikkaputki, niin sitä mä oon vähän jänskännyt, että jaksaako toi puristaa tarpeeksi tosta, niin mä taisin liimata itse asiassa sen kiinni. On meinaa jusinut. Näpsekopse on siinä. Niin täälläkin on tommoista ruskia kakkaa täällä. Ei aina lähde nyt irti tosta. On aikamoisen tiskauksen noin tarpeeksi tämäkin. Otetaan nyt toi pikkari ja kurkataan vähän paremmin tonne sisälle. Siinä näkyy. Pikku se on kökköä tuolla noin. Pystyy tuohon. Tää on aika siistin näköinen vielä, kun se tarkentaisi sinne. Mistä tuolla on tommoista murkulaa, mikä varmasti tutkii tuota syylariakin. Joo. Tiskaus ja uudelleen kiinni. Pitäisi varmaan tommonen varalle hommata ihan just in case. Niin se nyt jostakin syystä on ollut ongelmaa noissa Davis Craigin pumpuissakin. Se edeltävä pumppu, mikä mulla oli, niin se oli monta vuotta. Ja sitten 23 vuoden päätteeksi, niin se sitten talvella niin mykistyi. En tiedä mikä siihen tuli. Tai no tiedän. Siellä on semmoinen kumitiiviste, mikä oli päästänyt sitten elektroniikan puolelle sitten veden ja se oli siinä. Se oli palannut. Ja dead. Niin. Mitä ihan Justin case noit ottaa. Siellä oliko Härmä Eemillä oli useampi tommonen mennyt vuoden sisällä. Niin. Uusi hyllyy varalle. Se on inhottava tämmöisen takia, niin hukata kilpailu. Ja tosiaankin EVP 150. Mut joo, siellä on. Syylarin voisi ottaa vielä pois. Sen tosta näppää. Ne on mun kuningaspultit tuolla alhaalta pois, niin sehän tulee ylös nyt sieltä. Niin. Ja sitten yksi vesiletku tosta, mikä on ilmausletku, niin laitetaan se sitten sieltä. Otetaan irti ja heitetään toi tuohon pesuun. Naps ja kops uudestaan. Ja syylari on nyt irti. Täälläkin on nyt sen näkee, että hän on pikkusen pullistellut. No niin. Menisikö lifetime warranty tommonen? En usko. Mut joo, tää on ihan puhtaasti käyttövika. Mut sielläkin oli jonkun verran meinaa peräonkakaa. Niin sitruunahappopesulla tuo varmasti lähtee hyväksi. Mut joo, käännetään katse tänne näin. Minkä takia mä oon jaksanut nyt paasata tästä näin? Niin tosiaankin Nissanissa apurunko tulee kiinni aika taakse ja aika ohkaisee runkopalkkiin tosta ja tosta. Ja se runkopalkki, mikä käytännössä katsoen sitoo nämä sivummaiset runkopalkit, niin se on aika pieni kotelo. Mennään itse asiassa kurkkaamaan. Se on tämä pikkunen kotelo. Ja tuossa on runkopalkki. Se tulee tuolta tulee runkopalkki. Ja tää on se, mikä jakaa sen voiman käytännössä katsoen vasenta ja oikeeta. Kun me mennään tonne auto alle, otetaan fiklamppa. Otetaan ystävä mukaan. Ja mennään tänne. Niin täältä näkee aika hyvin. Niin tuo on aika ohkainen toi palkki. Palkki, mikä tulee tonne noin. Niin sen takia mä oon halunnut nyt jäykistää mahdollisimman paljon taka-aksilaa. Että se ottaa sen voiman vastaan. Nytten kun rupesin kattelemaan tätä näin, tää on oikeesti. Tää on tosi hepponen tää palkki. Tää on ihan tämmönen tosi hepponen. Niin kun tän nyt joutuu leikkaamaan, niin siinä ei saa enää kunnon palkkirakennetta. Se on 75 milliä. Tulee tosta Wintersin nyt yli. Niin sinne ei jää kuin 2-3 senttiä. Ja tää mikä tukee sitten ton taka-aksilan kiinni, niin se ei oo enää sitten ihan hirvittävän jäykkä. Niin pitänee sinne sitten joku palkkirakenne vielä rakentaa sinne sisälle. Itse mietin H-palkkia. Mutta ei sekään varmaan ihan ratkaisu oo. Monet on vaan oikeasti aika kylmästi poikki vaan ja
Wintersi paikalle ja semmonen niinku kotelorakenne sinne sisäpuolelle. Mut kun mä enää halua olla niinku monet muut. Mä haluan oikeasti tehdä tämän niinku ajatuksella. Ja välillä tuntuu, että niinku, varsinkin tässä lajissa niin tehdään vaan eikä hirveästi mietitä. Jos niinku katsoo tuota runkoaisaa, niin tää takapään rakennekin on tehty liian jäykäksi. Niin tonne pitäisi tehdä niin sanotusti sulake tänne näin. Tänne pitäisi tehdä sulake. Millä niin jos tulee joskus joku damake tuohon taakse, niin se ei kääntäisi enää tätä täältä. Koska me ollaan hyvin lähellä takatukivarsia ja takakelkaa ja kaikkien kiinnikkeet täällä näin. Onpa muuten kiva, ettei tullut pestyä tätä autoa kunnolla viimeisten ajajien jälkeen, niin on soraa ja mönjää niin silmät täynnä. Mut joo, ei siinä oikein mitään auta, kun nyt vaan leikata toi palkki auki ja sitten sovittaa se tänne paikalleen. Mua oikeasti vähän nyt niin kuin jännittää toi takapään kiinnitys. Että miten se niin kuin oikeasti tulisi niin kuin järkevästi rakentaa. Tää on tehty 1,000,000 kertaa. Mutta kun mun mielestä yksikään niistä toteutuksista ei ole semmonen, mikä on omaa silmää osunut, niin ei ole ollut semmonen niin kuin ihan hirveän hyvä. Tosin mullahan on jo vähän niin kuin tätä palkkia leikattu täältä syylarin takia. Ja varmaan tulee leikattua enemmänkin nyt tätä rakennetta. Tämähän ei ole original tästä näin. Niin varmaan tulee vähän muokattua tosta noin. Pitää vaan nyt toi möntti saada aika sinne paikalle, että sen saa katsottua, että miten se menee. Myöskin yksi teoria on laittaa toi polttoainetankki tonne sisälle. Ja tehdä sisälle sitten noin, ja tosta lasista nyt mitään läpi. Mut, no joo, niin sanotusti tehdä toi tulipelti tonne eteenpäin. Kaariputki menee tosta poikittain, mutta niin sanoa sen kaariputken eteen jättäisi sitten, tekisi kotelo ja polttoainetankki sitten sinne. En tiedä. Katsotaan mihin se muovaantuu. Mut pitäisikö pikkuhiljaa lähteä leikkaamaan? Tai no ei leikata ihan vielä. Otetaan eka noi jarrut tosta pois. Eli aina kun tehdään jarruhommia, jos hirrutetaan jarrusatulla, niin ensimmäinen steppi on. Ja nyt kun me otamme takajarrun pois, niin otamme käsijarru. Käsijarru lukitaan ja jätetään niin sanotusti venttiili kiinni. Eli nyt siellä on koko ajan paine. Siellä on venttiili kiinni tuolta noin, eli niin sanotusti vedetään käsijarrua koko ajan. Niin jarruneste ei pääse tuolta pääsylinteriltä valumaan sinne satulalle, koska siellä on, totta kai, siellä on paine päällä, eli vähän niin kuin vedettäisiin koko ajan käsijarrua. Ja jos neste pääsisi rullaamaan sieltä poispäin, niin silloinhan se käsijarru ei pitäisi. Simple as that. Sama juttu niin kuin etujarrujen kanssa, niin mä aina laitan vähän painetta jarrupolkimelle. Jos tarvii ottaa auki, niin se ei tiputtele sieltä. Ei tarvii mitään hemmeti noita snip snap snipetti snip snap, vaan no, ei tarvii mitään lytistää noita letkuja eikä muita vastaavia. Eikä noita pystykään, kun mulla on teräspunos tossa. Mut joo, jarrut pöydälle irti ja sitten siitä, sitten sen jälkeen oikeasti voisi leikata. No tämähän meni nyt ihan aamu-tv-kokkiohjelmaksi, mutta siellä meillä on jarruputki irti. Kyllä, mulla ei ole kolmitieventtiiliä. Ei. Minulla ei ole 2 satuloita täällä takana, vaan ihan 1 satulat. Näin, ei tippaakaan jarrunestettä. Tai no pari tippaa tosta irta, kun putkessa perkulle oli jotakin. Niin mä puhallisin se tyhjäksi tonne. Niin. Nyt meillä on jarruputket irti takata. Jarrusatulankin voisi ottaa kyllä tosta mäkkeä. Ne vois huoltaa tossa samalla. Ottaa auki ja herkistellä liikkuvat sieltä. Jalostuffeissakin on paljon pintaa vielä jäljellä. Ne on ollut aina noin samat palat mulle. Ja Jarilla oli entisen autoomistajallakin noin tosi pitkä aikaa. Melkein ne vois ottaa tuosta samalla irti mäkeä poikki.
poikkehen, niin tulisi sitten samalla huolettua ne. Tää nyt on ollut vähän tämmönen video. Ei mitenkään laadukasta konttaa, mutta minkäs teet, kun oot yksin täällä tallilla? Ei täällä ole hienoja kameramiehiä. Pitäisi joku kolmijalka kyllä hommata tohon. Sais vähän parempaa videota, mutta tää on nyt tämmöstä puhelimella tehtyä, ihan itse editoitua pienellä kynnyksellä. Niin kuin tämmönen pitääkin olla. Mut joo, nyt mä jumakauta, nyt mä leikkaan. Kas näin. Siinä on meidän palkki. Oi vitsi. Oi juma. Laiska leikkaamaan kaveri. Ota siellä hetki pieni. Kas näin. Joo, siinä. No eihän siitä ihan täysin suora tullut. Mut menettelee. Siihen kuitenkin tulee rakennetaan toi palkkirakenne uusiksi tohon noin. Mut aika stydipeltiin jo. Niin sitä nyt ei voi jättää korvaamatta. Se tohon noin hyvää talteen. Sittenhän meillä pitäisi olla tila, mihin me työnnetään toi Wintersin. Ei jumalauta. Joo. Just. Semmonen. Katsotaan, jos me päästäis katsomaan tonne palkkiin sisälle. Korkataanpas tosta, näkyisikö sinne. Kuku. Mistä välissä mä pääsin? Siellä on apurungon kiinnike. Ja kuten huomaa, niin se on aika hepponen. Niin tää on se, mitä mä oon ajatellut. Että nyt ei voi vaan jättää silleen niinku norkoilemaan. Se pitää tehdä. Se pitää tehdä. Tosta muuta. Mä laitan muuten klipin tohon noit. Vähän on kunnon hyvä Driftworksit tuon niin HST vähän saanut selkäänsä. Tää oli 23 ahvenisto. Niin pikkusen tuli tiputettua pyörä. Tatsanko on kohdalla. Ja suoritukset loppuu. Ihan ok. Selkeästi lähempänä tulee koko Chasein Haaponiemi, mitä Sundholm tuli Haaponiemeen nähdä. Niin. Otti vähän kipiä toi iskari alapää. Se on vähän ihan snaristissa. Vähän antautunut toisen puolella kans. Mutta ei niin paha. Ei niin paha, mutta on sekin antautunut sieltä. Se oli Peltolaa vastaan. Mutta Sundholmilla siis, tämähän on Jari Ilvosen vanha Pro-luokan kilpuri, millä hän ajaa. Ja hyvän näköisesti Sundholm suorittaa ensimmäiseen mutkaan. Leveällä linjalla entry, siellä jo entry keilaa sivu. Peltola tulee lähelle, sen verran lähelle, että pyyhkäisee puskurista pikkasen siivua. Nyt on pudonnut rengasvanteelta Sundholmilla ja luistelee pahasti. Tippu pikkusen pyörä siinä, tuon on niin vikalle klipille tultaessa. Antautu! Samalla meni myöskin tukivarasto meni silloin. Se on korjattu, tai toi on itse asiassa vetoakseli mennyt poikki. Ja se on sitten sen takia. Ja sitten mulla on olka-akselista, kun katsoo oikein tarkasti tohon. Niin siellä on olkakin pikkusen antautunut. Pistää kaveri tohon noin ja tökätään tosta noin. Ja zoomataan. Väärä suuntaan. Lisää. Zoomataan. Noniin. Siellä näkyy. Siellä on olka-akselikin vähän antautunut. Että. Semmonenkin hommata jossain vaiheessa. Se nyt on ollut jo vuosia, mutta ajattelin, että olisin ostanut sitten ne Weissfappiläiset, mutta en oo vieläkään saanut. Enkä ajatellutkaan, että laittaisin Weissfappia nyt. Toi meinaa yllättävän hyvä.
mullahan on, käännetään tässä kamera. Mullahan on Nissan Original Pro-auto. Nissanin orkkistukivarret siellä. Ja sitten jotkut tuninki-siniset säädettävät varret vaan siellä. No, kyllä näilläkin kelpaa. Saapa. Voi pojat katsoa sitten 100 tonnin riftereidensä kanssa, että millaisella vehkeä tämän harrastelijat ajaa niin sanotusti. Duunaribudjetilla tämmöistä isojen poikien hommaa. Mut it is what it is. En mä oon nähnyt tarpeeksi. No, droppinavat olisi semmonen kiva saada, mutta käyttääkö sitten siihenkin tuhansia euroja? Mieluummin ne käyttää renkaisiin, koska mitä enemmän sulla on ajokokemusta, niin sitä paremmin sä tulet pärjäämään. Se on vaan fakta. Et siitä time is the key. Ja niin. Ei nyt investoida. Mut perä on nyt semmonen. Käännetään taas kamera. Perä nyt on semmonen, mitä nyt ei pystynyt enää. Onhan toikin niinku ihan mielettömän kallis jörkäle. Et jos nyt rupeat miettimään ihan niinku oikeesti. Mulla nyt ei rahasponsseja ole ollut kuin ihan muutamia. No, piirisiivous, sit sieltä oli, no mä sanon suoraan. Piirisiivouksen oli tonni, alvi nolla. Siihen sitten vero päälle, 24 pinnaa siihen aikaan. Niin, no eihän se nyt juurikaan mitään. No, on se. Se on paljon rahaa. Sitten Jallu nyt antoi tonni. Ja HTL-service, se oli muutama satase sponssi, tosi tärkeä, mutta ja wax on off tietenkin, se on ollut useampana vuotena. Juuari tuossa pesufirma Tenholassa, niin hän on ollut mukana pitkää aikaa alusta asti, niin se on ollut aina semmoisen muutama satasen keissi se. Mutta sanotaan nyt näin, että kaikki on käytetty mitä on ollut. Se ei ole niinku mikään. Ja nyt tälle kaudelle en ole kehdannut soittella. En ole edes halunnut soittaa. Kausi on aluilla ja auto on palasina, niin minä en lähde vielä soittelemaan. Et jos olette siellä ruudun toisella puolella, niin puhelin kyllä soi jossakin vaiheessa, mutta ei vielä. Ja Teivitähän on vielä autossa kiinni. Nyt mä varmasti unohdin jonkun. Nibahan nyt maalas tuon Villen kanssa. Siitä mä oon ikuisesti velkaa. Jos mä osaan, niin mä laitan linkin tohon noin auton maalausvideon Nipan kanavalta. Ville on ollut muutenkin mukana pitkään. Villelle mä oon ikuisesti velkaa. Et Ville on ollut tosi isona auttavana tässä näin. Niin kuin Niilokin. Niilo oli spotterina ja viime kesänä oli Jesse spotterina. Kenellekään tiimiläisellekään en ole ilmoitellut, että tuutteko mukaan. No, auto on kesken. Mikko nyt on uutena mukana. Se Mikko oli nyt mukana Kaanaassa, oli Meksuhommissa. Se on Mikosta on iso apu. Niin Mikollekin vaan pitäisi ilmoitella, että mä oon täällä tallilla tekemässä. Ei se muuten tänne tuu. Jos vaikka seuraavalle videolla nyt pääsiäiselle saisi Mikon mukaan tähän videohommaan. Ei tarvitsisi tälleen näin käsillä aina, vaan pelkästään. No joo, mutta lykätäänkö Wintersi paikalle? Herra jestas sentään, siellä on Aksila paikalla, hei. Tän on meillekin. Toi on tosi nihkuliksi tehty noi puslat. Puslat tossa noin, mitkä tulee tähän koriin. Ne on itse tehnyt alumiinista. Ja on sitten niinku sorvattu ihan hemmetin tiukalle toleranssille. Et niinku 3 tunkilla ja pattingeilla ja kaikilla sai vääntää tuon paikalle. Mutta onko hyvä? Petarikolma on tosi hyvä. Ja kardaanilinjakin natsaa niinku just miten on mietittykin. Tosta kun kattelee hirveästi, niin ei tuolla vanhalla tankilla nyt ihan hirveästi ole tilaa ollakaan tossa. Se on ihan aiheellinen nyt siirtää. Muuten on yhden välityksen Wintersi. Mut se on nyt paikallaan melkein siellä, että siellä on. Onko nyt joku pari senttiä siellä on rakoa? En
jaksa lähteä työntämään sitä tonne ihan ylös asti, kun eihän sitä ole maalattu eikä laitettu. Mut mahtuu perkulle hienosti sinne. Et tosta kun nostaa to ylös, niin kardaanikulmakin tulee aika nappii siihen. Tää en nyt tiedä, että onko mitä muilla on tää, mut aika lailla se on samalla korkeudella kuin muillakin. Mut noi puslat pitää kyllä ottaa ja avata vähän se holeet. Se ei oikein uppo sinne. Ei oikein uppo sinne. Joo. Mut se on sunnuntai-päivä. Tai rupeaa kääntymään iltaa, kello on jo yli 10. Niin tää video nyt päättyy tähän. Ensi viikon videoita, niin mä luulen, että tehtäisikö yksi pidempi video vai pitäisikö tehdä itse asiassa pari tämmöistä puolituntista. Nämä puolituntista on semmosia, että mä haluaisin pitää se alle puolessa tunnissa, ei kukaan jaksa katsoa meikäläistä niin pitkään. Ehkä semmosia vartin pätkiä, mutta tää on enemmänkin tämmönen vlogityyppinen. Niin voisi olla ihan jees. Voisi olla ihan jees, että niin nää on tämmösiä. No, tulee mitä tulee. Mut seuraavaksi niin ottaa kelka uudestaan pois sieltä, irrottaa ton perän siitä ja maalaushommi. Ja sitten sen jälkeen niin kotelo itse asiassa leikkaus on melkein semmonen kuin se kuuluukin olla. Niin pistää tohon ulospäin. No, näette. Tossa, täällä. Siellä on niin sinne tekee sitten se palkin laittaa kasaan ja ei oikein muuta. Kiitos, että jaksot katsoa videon tänne asti. Seuraavassa episodissa niin kelkka tiputetaan alas, maalataan, laitetaan. Sitten toivon mukaan asennetaan viimeisen kerran. Ja sitten sen jälkeen ruvetaan tilailemaan vetoakseleita. Sain sen verran viikkorahoissa säästettyä, että painetaan tuosta uutta vetoakselia. Jos se rupeaa miettimään, että kausi loppui tuossa noin elokuun lopussa, syyskuun alussa, ja sitten kun 200 € laittaa joka kuukausi sivuun tähän hommaan, niin nippanappa riittää nyt rahaa tuosta 2 tonnin vetoakselit. Niin pistää ne nyt seuraavaksi ostoskoriin, niin vois jo sitten sen jälkeen ruveta rakentaa kardaani. Katsoo miten sen sitten rakentelee. Mut hei, kiitos että katsoit tämänkin video. Soita kelloja ja kaikkea kivaa. Se on moro.